Huuhiin joutuu kokenut kehäkettu Jallikin, ja sieltä vielä Miksveli käy kurkkaamassa Allu kuitenkin. Vähän lämmittelee sitä AVP-kättä tässä, missä nimessä vielä peli ei ole menetetty, kun 16 kierrosta tarvii voittoa. Ja Allulla, jos kitit olisi, niin voisi periaatteessa jonkunlaisen Ninja Defuse lähteä tästä tekemään niitä kitit, se löytyy tuosta. Allu, et sä tee tätä, et sä tee tätä. Detsi on tuossa kopissa, mutta kuitenkin valmiina tulemaan. Kyllä Allu ottaa se Detsi, kerkeekö purkaa pommi, purkaa, mitä tekee Allu? Joo! Mitä täällä tapahtuu?